Morjensta. Pitkän tauon jälkeen, tai pitkän ja pitkän, tässä 5 kuukautta mennyt, kun on viimeksi YouTube tehty. Ja sanotaan nyt tähän alkuun näin, että politikointi jatkuu, ja sehän näidenkin striimien se idea sitten siinä mielessä on. Voisi tähän todeta tästä maailmanpolitiikasta ja yleistilanteesta, että onhan tämä nyt ollut aika, en tiedä onko sana huvittava vai naurettava vai säälittävä oikein siinä, että useita kuukausia on keskusteltu kaiken maailman rasismista ja politiikan ulkopuolisista asioista sinällään, kun olisi ollut paljon paljon tärkeämpää keskusteltavaa noilla vallanpitäjilläkin, muun muassa taloudesta, mihinkä nytkin ollaan syöksykierre on niin kuin päällä ja valtion velkaantuminen edelleen sen kuin jatkuu. Mutta siihen se on kai tyytyminen, kun mitä äänestäjät on valinnut, niin sillä mennään. Tämän asian tarkoituksena oli tässä tärkeimpienä asiana sitten, mitä kesän mittaan on muita tapahtunut, niin on se, että se edustamani puolue Kansalaisliitto on hetki sitten tai jonkun aikaa sitten laittanut taas hakemuksen vireille, että pääsisi takaisin puolueen rekisteriin. Ja näitä Kansalaisliiton tärkeimpiä asioitahan oli kumminkin tässä tämä Suomen itsemääräämisoikeuden takaisin saaminen, eli EU, euro, eroon pyrkiminen sekä kansanvaltaisuuden lisääminen päätöksentekoon monin eri tavoin kansalaiskyselyillä ynnä muuta vastaavaa. Eli ihmiset mukaan päätöksentekoon paljon enemmän kuin mikä nyt on mentaliteetti tässä, että muutamat päättää ja loput tyytyy sitten kohtaloon. Ja tähän liittyen tietysti, kun siinä tarvitaan ne 5000 kannattajakorttia, että sinne rekisteriin pääsee, niin sen kortinhan voi täyttää tämmöisessä paikassa kuin puoluerekisteri.fi. Ja tuohon videon allekin tulee linkki sitten, mistä sinne pääsee. Sehän täytetään sitten pankkitunnuksiin, eli sinällään se on sitten luotettava asiakirja, minkä sinne sitten sähköisesti täyttää. Tai vastaavasti voihan niitä sitten niitä paperisenakin lappuna tulostaa ja täyttää ja sitten lähettää vaikka keskitetysti puolueelle, jos näin sitä niin kuin ajattelee. Mutta nämä kaksi tapaa siinä on käytössä ja vielä on melkein vajaa vuosi aikaa niitä kerätä, mutta toisaalta se olisi mukavaa, että ne tulisi tässä hyvin nopeasti, että emme tiedetä yhtään, että mitä tässä tapahtuu, että tuleeko uudet vaalit ennemmin tai myöhemmin tai jotakin muuta vaaleja. Ensi vuonnakin on europarlamenttivaalit, joka sekin saattaisi olla hyvä paikka, jos ehdokkaita löytyy, niin ottaa sinnekin osaa Kansalaisliitonkin. Ja sehän taas edellyttäisi sitten, että olisi puolueessa sen verta sitten niitä rekisteröityjä kannattajia, että se olisi saatu rekisteröityä sinne viralliseksi puolueeksi, jolla on oikeus näitä ehdokkaita nimittää. En osaa sanoa, että mitä tässä muuta jatkossa tapahtuu, mutta veikkaan, että nämä työmarkkina-asiat, mitkä nyt osittain tässä tulee niin kuin tapetille, niin osittain uskon, että nekin sitä kiihtyy. Ja sen verran, vaikka se nyt on vähän ulkopuolista asiaa määrätyllä lailla, niin on se sen verran tärkeä asia, että kyllä me nyt tuen myöskin kaikkia palkansaajia tai sitten muita, sanotaanko ei niin sanotusti eliittiin kuuluvia, että kyllä nyt täytyy ruveta nousemaan vähän vastarintaan ennen kuin tämä tyrannia silläkin tasolla niin kuin menee ihan jo melkoiseksi. Että jos tämmöisellä tästä jatketaan ja katsotaan, tuleeko jossain vaiheessa seuraavia videoita. Kiitoksia.